Tässä on Sonia, Suomen partiolaiselta. Tässä on Joonas, Suomen yrittäjistä. Suomi 100 juhlavuoden kunniaksi me Suomen partiolaisissa kannustamme paikallisia lippukuntiemme järjestämään metsäretkiä. Yhteishengessä me Suomen yrittäjissä taas kannustetaan meidän paikallisia yrittäjäyhdistyksiä tarjoamaan partiolaisille järjestelyapua näiden retkien toteutukseen. Kampanjamme kestää läpi vuoden. Se on suunnattu erityisesti sellaisille lapsille ja nuorille, joille metsä ei ole entuudestaan tuttu. Metsä tarjoaa erinomaisen oppimisympäristön ja elämyksen kaikille iävaiheista tai taustasta riippumatta. Retkellä lapset ja nuoret pääsevät kokemaan metsän monimuotoisuuden. Kampanjamme tavoitteena on antaa mahdollisimman monelle lapselle ja nuorelle kokemus metsäympäristöstä sekä sen tarjoamista harrastus- ja elinkeinomahdollisuuksista. Metsässä on nehtymätön määrä nähtävää, koettavaa ja tehtävää. Ne ovat nuoren tutkimusmatkailijan ihanne kohde. Partiolaiset vastaavat metsäretkien sisällöstä ja yleisistä järjestelyistä, mitä varten lippukuntien käyttöön on laadittu seikkaperäinen retkiaineisto. Paikkakunnan yrittäjäyhdistys voi taas jäsenyritystensä kanssa tarjota apuaan retken järjestelyihin. Yrittäjät voivat tarjota esimerkiksi kuljetuksia, ruokaa, retkimateriaaleja tai olla mukana aikuisina ja valottaa omaa ammattiaan ja uratarinaansa. Metsäretkien ohjeet ja aineistot löydät osoitteesta partioohjelma.fi/ohjelmapainotus. Partiolla ja yrittäjillä on paljon yhteistä. Monella yrittäjällä on partiotaustaa ja moni partiolainen taas suunnittelee yrittäjäksi ryhtymistä. Nuorten partiolaisten rohkaisemiseksi ja järjestöjen välisen yhteistyön tiivistämiseksi toivommekin, että mahdollisimman moni partiolaiseksi tunnustautuva yrittäjä ilmoittautuisi omalle lippukunnalleen tai piirille ja tarjoaisi kokemuksiaan ja osaamistaan jaettäväksi. Hei, mennään yhdessä metsään!